elokuvaohjaaja Aki Kaurismäki, teillä on aika pitkällä tämä hanke jo yllättäen. Täällä on pinnat jo siinä kunnossa, että kohta pääsette tekemään ihan sitä leffateatteria. Milloin tämä on alkanut tämä hanke? Tämä on pitkällinen hanke. Tämä alkoi jo huhtikuun alussa. Tuli ensimmäinen kuulohavainto tästä tilasta. Onhan me aika haipakkaasti edetty. Pitää saada tämä edistyskausi syksyllä käyntiin. No, tämä tulee ihan paraati paikalle. Tuossa on Karjaanjoki kulkee tuossa kiinteistön vieressä. Oliko tämä vaikea saada tähän toimintaan? Ei, tämä oli itse asiassa osan tehdasolusta uusi omistaja juuri etsi tälle käyttöön. Katuttiin juuri oikealla hetkellä tähän, että hänkin lienee enemmän kuin tyytyväinen.